No niin. Piti käynnistää tää kone uudelleen, mutta nyt tää toimii taas. Ja Discord tuli pilaamaan tuossa edellisen videon, niin nyt kuvataan uusiksi. Se on aito Mr. Kivi täällä. Ja nyt tää on Lukaksen testinurkka. Tai testivideo. Missä me testaan nyt joulun yhden uutuusherkun. Nimittäin tällä hetkellä täällä on piparilettuja. Saattaa kuulostaa oudolta, mutta sitä se nyt on. Mm-hmm. Miksi tää maistuu vähän kokikselle? Mitä tää maistuu vähän Coca-Colalle? Paljon Coca-Colan makua, mutta tää oli piparilettu, mutta maistuu ihan Coca-Colalle. No okei, mä syön nää kohta. Ja seuraava testaus on kuin onkin vähän suolaisempaa yksilöä, nimittäin Estrellan maapähkinä linkula, siis ei linkula. Mä en osaa puhua. Yritin sanoa englanniksi, mutta ei siitä tullut mitään. Joka epäaloitus. Eipä tehdäkään tätä. Ai ne on näin pieniä symppikset. Katsokaa niitä. Oh my god. Vähän niinku suolapähkinät, mutta ja noille retuille mä annan arvosanaksi 4/5. Ja näille mä annan ihan... Tää oli ihan normaaleja maapähkinämakuisia. No tämä on se ehkä 3/5. Tää ei oo niin ällistyttävää. Okei. Cut. Mutta se olisi sitten moro.